No niin, tervetuloa Mestisottelu KV Roki lehdistötilaisuuteen. Täällä on 60 minuuttia pelattu ja KV nappaa 3.21 voitollaan. Santeri Rimonen, Rokilla kova taistelu, mutta tällä kertaa se ei riittänyt aivan pisteeseen asti. No joo, totta. 57 minuuttia tehtiin kyllä kovasti hommia ja se oli niin kuin mahku ottaa jotain mukaan täältä. Ja tietysti harmittaa tosi paljon, että hirveä duunin määrä. Sarjakärkeä vastaan vieraissa. Pelattiin musta hyvä vieraspeli. Sitten vaan yksi pieni tämmönen puolustuspeli nukahtaminen ja se maksoi tänään ton pelin tossa, mutta taistelu jatkuu. Mikka Kuusela, KV paransi peliään minuutti minuutilta ja kolmannessa erässä oli sen verran jo työhaalarit päällä, että KV pystyi myöskin tuon voittomaalisten iskemään. No joo, ensinnäkin kunnioitus Rokille, että kolmas peli kolmeen päivään ja ei olisi kyllä uskonut sitä, että kumpi siinä niin kuin tänään on se joukkue, jolla on kuorma alla noinkin raakasti, että se on ihan selvä asia, että vetää miettelijäksi omalta osalta, että mitä ollaan tehty ja ollaanko tehty niin oikeita asioita, että aika puhaltavaa poikaa oli tuolla ja ei ollut kyllä kepeä koipi tänään, että sitten se tietysti vaikuttaa tuohon peliinkin ja myös toistepäin, että joskus se jalka näyttää virkeämmältä, jos peli on kasassa, että tänään ei kyllä niin kuin, ei meidän peli ei ollut, että Mäkiniemi oli huippumaalissa, että se on ihan selvä ja pelasi meille 3 pistettä, että tietysti toi sitten, että pystytään tekemään tuossa lopussa maali niin se on hyvä joukkueen merkki kuitenkin, mutta nyt täytyy miettiä tarkkaan, että mitä tehdään tässä ja miten harjoitellaan, että saadaan niin kuin lentokeli päälle. Selvetty.